Tässä oli juuri tällainen pienoinen salaattiateria menossa. Puoli litraa vettä mukana. Ja Steamissa tuli sitten yhdeltä kaverilta viestiä, että saisiko vähän personal trainingin apua. Ja sille sitten sellaista vähän tein semmoista kuntoiluohjelmaa, treeniä kautta sitten mitä tulee syödä päivän mittaan ja kaikkea tällaista. Ja katsotaan, ottaako se koppia sitten siitä vai kuinka tämä homma alkaa. En ole tosiaan näitä personal training hommia tehnyt muille, vietti itselle sitten vain kaikkea mahdollista ja ottanut asioista itse selvää. Niinhän se kannattaa tehdäkin, mutta alkuun kannattaa kuitenkin kaverille antaa vinkkiä, että se on aivan mukava harrastus tämmöinen. Ottaa itseä niskasta kiinni ja aloittaa tällainen terveellinen elämäntapa. Mutta ei siinä. Syödään tässä ja mennään kohta lenkille. Ei muuta kuin ensi videoon.